ihana Suomen kesä. Ruvettiin tällaista funny-videoa tekemään. Vartti sitten paistoi vielä aurinko. Ei enää paista. Tulee räntää. Niin lähdetään sisään. Vuosi sitten ilmestyi Sirpaleista koottu, joka oli mun toinen albumi. Tähän tuli sellainen dyykki sen jälkeen ja paha mieli oli, mutta sitten kun mä aikani siellä pyörin siellä ***ssa, niin sitten mä päätin, että ei mitään, tästä lähdetään eteenpäin ja teen itse ja teen töitä sen eteen, että tästä jatketaan eteenpäin, että tästä ei muuta kuin ylöspäin nousuun ja kun tarpeeksi uskoo jotain, niin sitten yllättävällä tavalla asiat sitten tapahtuu. Otin osaa joogakurssille, joka oli sellainen 3 viikon detox-kurssi. Olo parani, mä vietin koko kesän mökillä ja mulle syntyi kummilapsi. Tai siis eihän se tietenkään syntynyt kummilapsena, vaan mun ystävälle syntyi lapsi ja hän pyysi minua kummiksi. Jotenkin siitä mä sain ihan hirveästi voimaa siitä pienestä käärystä. Mä vietin sen kanssa kesällä aikaa. Sitten mä jossain vaiheessa päätin, että mä teen syksyllä levy. Että mä jatkan tätä musiikin tekemistä, että se ei musta lähde ikinä pois, se musiikki. Se on aina mun. Sitten me ruvettiin tekemään ja mä olin päättänyt, että syksyn aikana mä teen levy ja niin mä tein. Me löydettiin aika nopeasti semmoset raamit, minkä sisällä me ruvettiin niitä biisejä painaa tälleen näin. Ja se oli kauhean helppoa ja kauhean inspiroivaa. Ja kun sulla on 2 sellaista tyyppiä siinä, kenen kanssa sulla on niin täydellinen yhteys ja asiat vaan niinku, se musiikki vaan syntyy. Miettikää, että tyhjästä näin ei ole mitään, niin sitten sä luot musiikin siihen tyhjyyteen. Näin. Sitten se vaan tapahtuu. Se on hienoita, mitä mä tiedän. Se on se, miksi mä teen tätä asiaa. Koska mä rakastan sitä ja se on upea fiilis. Se vaan tolleen. Ja syntyi upea levy muukalaisteemalla isojen asioiden äärellä. Me puhutaan isoista asioista siinä. Mitä jos nyt on viimeinen hetki, mitä sitten jää hetkessä elämistä. Että ottaa kaiken irti tästä nyt. Addiktiobiisi lisää, missä puhutaan siitä, että ei saa tarpeekseen jostain ihmisestä tai asiasta. Ja niinku rypee itse inhossa, mut silti ei voi yleensä mitään. Ja sitten parisuhdebiisi, missä on ollut joskus hyvä aika, mutta nyt se on mennyt rikki. Sitten siellä on yksi sellainen voimabiisi, minkä nimi on 1000 kertaa, jossa sua lyödään alas uudestaan ja uudestaan. Mut mä nousen 1000 kertaa ja vielä kerran uudestaan. Ei jäädä sinne rypevään, vaan noustaan uudestaan ja uudestaan. Ja siitähän tässä on kyse. Visuaalinen puoli rupesi sitten, yhtäkkiä mä rupesin näkee sen musiikin väreinä ja materiaaleina ja tekstuureina. Ja sitten mulla oli kauhean vahvasti ne kukat jotenkin. Niin kuin, tää on se niin kuin teema. Että on niin kuin muukalaiskuningatar. Se on niin kuin se kruunu. Ja ne voi olla niin kuin mustia tai ihan minkä värisiä vaan. Ensimmäinen sinkku Muukalainen on nyt julkaistu ja kauheasti on tullut hyvää palautetta. Kiitos ihanista kommenteista ja ihanista viesteistä. Mä rakastan lukea niitä. On ihanaa lukea teidän fiiliksiä ja tuntemuksia, mitä mun musa saa aikaiseksi. Mähän saan tehdä sitä asiaa, mitä mä rakastan. Ja sitten jos joku vielä niin kuin tykkää siitä, niin ei mitään järkeä. 3000–6000 fania Facebookissa tullut vuoden aikana. Ihan mieletöntä, että siellä on ollut alusta saakka mun matkassa tosi semmosia niin kuin sitoutuneita faneja. Te tiedätte, ketä te olette. Se on mieletön tunne, että joku jaksaa tsempata mua ja jaksaa uskoa muun. Mä kiitän siitä tosi paljon. Kaikki uudet fanit, tervetuloa muukalaislegioonaan. Tunnustakaa muukalaisuutenne ja olkaa ylpeitä siitä, että olette erilaisia.
olinkaan. Nyt mulla lähti